Joo, tässä taas. Tässä oli aika mielenkiintoinen tapaus, miten peruskoulussa tehtiin 13-vuotias tyttö lavasti luokkatoverinsa niin kuin sellaiseen, että se olisi uhannut henkeä ja terveyttä. Ja tämähän on aika karua. Väitehän oli, että Snapchat-viestittelyssä yksi poika olisi uhannut vakavalla väkivallalla häntä. Ja tämä oli aika raju syyte, ja poika ja hänen vanhempansa ei väitettä hyväksyneet, teki poliisille ilmoituksen uhkailuviestien tekijän selvittämiseksi tässä lokakuussa 2018. Eli tässä niin kuin melkein 4 vuotta sitten halusi puhdistaa pojan maineen ja kunnian. Olisi onhan tämä aika karu, jos se on jonkinlaisessa koulussa tapahtunut, niin siinä vähän huut kieltä ja muita vastaavaa. Mutta poliisi kumminkin sanoi, että tämä olisi kustannussyistä, tämä laiton uhkaus olisi lopetettava. Liian työläs hyötyyn nähden. Joo, no, poliisi hyväksyi tämän ja tai no, poliisin esityksestä syyttäjä hyväksyi ja tutkinta lopetettiin. Mutta tytön vanhemmat kanteli tämän syyttäjän päätöksestä valtakunnan syyttäjän toimistoon. Päätös muuttui, valtakunnan syyttäjä päätti jatkaa sitä. Ja poliisi lähetti oikeusapupyynnön Yhdysvaltoihin 2019-2022 vaihteessa ja sitten saatiin vastauksen niin kuin tässä vaiheessa, että no pari vuotta kestää kai, kun tällainen selvitetään. Ja tämä tyttö oli itse lähettänyt nämä uhkausviestit, ainakin nykyisen tiedon perusteella. Eli tässä oli lavastus. Eli tämän oli aika ikävä. Taustalla oli kai tytön tunteet poikaa kohtaan, joihin ei ole tullut vastakaikua. Ja no, tämä on nyt selvitetty ja rikosoikeudellisesti loppuun käsitelty eikä etene oikeuteen, koska ne on alaikäisiä sinänsä ja tässä ollaan nyt vähän hiljaisia tässä asiassa. Perätön ilmoitus aiheutti aika paljon turhaa työmäärää, kustannuksia ja ongelmia. Ja tässä on niin kuin aika mielenkiintoinen tilanne. Tässähän oli molemmat vanhemmat, niin kuin, no, puolusti lastaan ja sinänsä halusi, että tämä selvitetään. Nyt on selvinnyt totuus. Tämä tyttö valehteli. 13-vuotias, nyt kai sitten 4 vuotta lisää, 17-vuotias ja muita vastaan. Tämä aiheutti hemmetimoiset kustannukset. Huomattakaa siitä, miten maine ja muu haitta mahtavasti menee. En tiedä, pystyykö tämä poika saamaan haastamaan tästä ja saamaan no, niin kuin korvauksia sinänsä. Mutta ne on alaikäisiä. Eli katsotaan nyt, miten tässäkin käy. Ehkä, no emme tiedä, nouseeko se enää otsikoihin. Eli mustasukkaisuus tai muita, kun ei tullut vastakaikua niin kuin tälle tytölle, niin kuin, että hei, olen vähän kiinnostunut susta, no näin nuoria sinänsä ja muuta, niin tehdään tällainen lavastus. Aika karua. Ja tässä vaiheessa tytön vanhemmat voi katsoa vähän peiliin, että mitä hemmettiin ne tuli tehneeksi. Tässä tapauksessa usko lastansa, niin okei, normaali, vanhemmat uskoa haluaa, uskoa lapsestaan parasta ja puolustaa häntä. Nyt selvisi, että se lapsi valehteli. Aika ikävästä asiasta. Niin kuin, että tässä henkeä ja terveyteen kohdistuvasta uhasta. Tämä oli tehnyt tällaisen tarinan. Ja vanhemmat meni sen mukaan. Tässä vaiheessa ne joutuu epäilemään niin. Voiko tämän tytön puheisiin enää luottaa? Ja kohta, kun se muuttuu aikuiseksi, niin no, kuinka luotettava tämä olisi tässä vaiheessa? Kannattaa olla hemmetin varovainen. Varsinkin jos tyttö ei tässä, okei, mä töpäksyn pahasti, ei voinut. Sillä oli vuosia aikaa tehdä tästä, että hei, okei, mä valehtelin, olisi voinut perääntyä sinänsä. Tietysti olisi kukaan uskonut, että tähän on ikävä tilanne. Mutta tämä on nyt tällainen tapahtunut. Ja niin kuin sanoin, jos tämä tyttö käy aikuiseksi, eikä ole vielä muuttanut mitään näkökantaa ja muita, niin siinä voi olla monelle mahdolliselle seurustelukumppanille pieni ongelma. Voiko tuohon luottaa sinänsä, varsinkin nykyisessä maailmassa, jossa no, kaikenlaisia syytteitä laitetaan ja sitten julkinen lynkkausjoukko somessa tuomitsee sen ja toimii sen mukaan. Harvoin tulee oikaisuja. Tai jos tulee, niin ne yleensä hukutetaan, eikä kukaan halua muuttaa kantansa. Eli tällainen tapaus sinänsä. No, ainakin tässähän on käsitetty edelleen alaikäinen. Vanhemmat voi katsoa vähän peiliä, että mitäs tuli nyt kasvatettua. Ja tämähän on kyllä aika huolestuttava. No, toivotaan, että jotain oppisi tästä. Ehkä meille kaikille sinänsä.
Tässä kaikki. Jatko.